Tervetuloa Teemu Selänne. Kiitos, kiitos. Teemu, sä olet tullut tunnetuksi ennen kaikkea Arttu Viskarin erittäin hyvänä ystävänä. Artulta on ilmestynyt uusi kappale nimeltä Sirpa. Nyt meidän taustatoimittajat on tehnyt erittäin hyvää työtä. Ne on kääntänyt joka kiven ja kannon, lukenut mailit, tarkastanut kaikki kirjat ja saanut selville, että sun vaimon nimi on myös Sirpa. Pitääkö paikkansa? Pitää paikkansa. Näet sä jonkun yhteyden näissä kahdessa? No ehkä vähän joo. Ja itse asiassa Arttuhan soitti tämän ensimmäisen kerran, kun tämä tuli ulos, niin mun vaimolle todellakin. Ja hän oli tietysti, Sirpa luuli, että tämä biisi oli tehty hänelle ja hän oli erittäin otettu. Eli siis se kertoo sun Sirpasta? Ei, toivottavasti ei ihan siitä, mutta sama nimi on kuitenkin ja hän oli siitä ylpeä. Että. Eli siis se kertoo ihan kenestä tahansa Sirpasta? Mä luulen, että ihan yleensä Sirpasta vaan. Pysytään vielä Artun tuotannossa. Artun ehkä tunnetuin kappale on Mökkitie. Ja siinä Arttu laulaa, että ukki kasvaa heinää Honkanummella. Mistä tässä on kysymys? Eikä se ole siitä, että ukki on sitten ikävä kyllä kuollut. Kenen ukki? Sen tarinan pojan ukki. Siis tämä ei ole Artun ukki? Ei ole Artun ukki. Ja muista, Arttu ei, hänkään ei varmaan ole koskaan Eevitskugia nähnytkään. Niin, mennään Eevitskugiin. Siis, oot sä käynyt Eevitskugissa? Mä oon käynyt Eevitskugissa. Missä Eevitskug on? Se on tuolla Kirkkonummella. Kirkkonummella. Eli Eevitskug ei ole metafora, eli vertauskuva. Jaa, nyt kysyt vaikeeta. Mä luulen, että se on siellä Kirkkonummella. Eli onko Mökkitie Eevitskugissa? Ainakin tässä tarinassa on, joo. Joo. Ootko sä ajanut tätä Mökkitietä? En ole varmaan sitä Mökkitietä, mutta on ajanut kyllä muita Mökkitietä. Sä oot ollut paljon Artun seurassa ja läheisyydessä, niin onko olemassa julkinen Arttu ja yksityinen Arttu vai vielä joku muu? Ja jos on joku muu, niin mikä muu? Varmaan on kolme persoonaa. Mä en ole sitä kolmatta persoonaa. Mä luulen, että se on semmoinen romanttinen Arttu. Se kolmas ehkä, mutta se Arttu, kun me ollaan Kotkan meripäivillä, niin on eri Arttu sitten, kun se menee tuolla kaupungilla. Niin onko Kotkan meripäivillä tämä romanttinen Arttu? Ei ole kyllä yhtään romanttista. Ei ole. Ei todellakaan. No mennään tästä Kotkan meripäivistä vähän arempaan aiheeseen. Arttu Viskari ja seksi. Niin näet sä yhtymäkohtaa näillä sanoilla? Tiedätkö, mun mielikuvitus ei riitä siihen. Ja onneksi näin kyllä. Joo. Okei. Joo. Kaikilla kunnioituksella. Totta kai. Tämä on ihmetyttää monia suomalaisia, että Arttu Viskari on ystävystynyt ja luonut syvän yhteyden suureen suomalaisen, ehkä kaikkein suurimpaan suomalaiseen joukkueurheilijaan. Tunnetko sä Teemu Jari Litmasen? Tunnen Liti hyvin. Erittäin hyvin. Hienoa. Ja lopuksi vielä pakko kysyä tässä, Teemu, miten luistin kulkee? No ei ole kulkenut kyllä oikeastaan ollenkaan viime aikoina. Anteeksi, mä puhun Artun luistimesta. Miten Artun luistin kulkee? Hei, itse asiassa Artun luistin kulkee välillä yllättää hyvin, mutta viimeis kun me luisteltiin, niin se katkesi terä kyllä. Ihan oikeasti katkesi terä. Että, mistä tämä johtuu? Mä luulen, että siinä oli ehkä vähän ylipainoa päällä ja vanhat luistimet. Eli noin jääkiekkotermeen sä laittaisit hänet pakiksi? Tai maali jompikumpi. Hyvä. Kiitos oikein paljon. Kiitos.